Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tänne mielen hyvinvoinnin oppitunnille. Tämä oppitunti on suunnattu 4- ja 6-luokkalaisille opiskelijoille ja oppilaille täällä meidän Pohjois-Karjalan alueella. Minä olen Johanna Penttinen ja toimin projektisuunnittelijana täällä Siun Soten kehittämisyksikössä Tulevaisuuden sote-keskus-hankkeessa. Osana tätä hanketta on vahvistettu lasten ja nuorten avun saamista mielenterveyden haasteissa. Ja tämän oppitunnin tarkoituksena on lisätä nuorten tietoisuutta mielen hyvinvoinnin tukemisesta ja avun hakemisesta. Oppitunti on järjestetty yhteistyössä Liperin kunnan kanssa ja mukanani minulla on täällä myös hyvinvointipedagogi Niina Kiiski. Moikka! Ja sitten myöskin nuoret Minnea. Huomenta. Noin. Ja sitten myöskin Leo. Siihen kun tulet käymään, niin näkyy. Noin. Hyvä. Tämä tilaisuus tallennetaan ja tallennet tullaan julkaisemaan Siun Soten YouTube-kanavalla tapahtuman jälkeen. Jos kuuluvuudessa tai näkyvyydessä on jotakin haasteita tai ongelmia, niin siihen voi auttaa joskus se, että poistuu linjoilta hetkeksi ja palaa takaisin uudestaan. Hyvä on myös tarkistaa, että ne ääniasetukset on kunnossa sieltä laitteelta, että laitteessa on ääni päällä. Tähän alkuun otetaan tämmöinen lyhyt harjoitus, jonka tulee meille pitämään Leo. Ole hyvä, Leo. Moi! Eli mä oon siis Leo ja mä oon Ylämyllyn koululta 6-luokalla. Ja meillä on nyt alkamassa siis hyvän mielen oppitunti. Ja tähän alkuun meillä olisi tämmöinen rauhoittumishetki. Joten ota hyvä asento ja rauhoitu kuuntelemaan. Laita silmät kiinni. Kuvittele, että olet metsänhenki metsässä. Makaat pehmeän sammalmättään päällä. Katselet mielikuvissa metsää ympärilläsi. Puita ja taivasta. Mitä muuta näet? Sulaudu metsän tunnelmaan sopivaksi hetkeksi. Mukavaa oppituntia! Kiitos, Leo. Joo, sitten päästäänkin eteenpäin ohjelmassa. Eli ensimmäisenä meillä on puheenvuorossa täällä Riikka. Onko Riikka joilla siellä? Joo. Täällä ollaan. Hyvä, tervetuloa Riikka. Ja sinä voit aloittaa, esittäydytkö lyhyesti ja voit sitten aloittaa sun esityksen? Joo, eli mä oon Riikka Luostarinen, olen täällä perheneuvolassa perheterapeuttina ja olen tullut juttelemaan teille mielen hyvinvoinnista. Sitten vähän siitä, että mitä se nuoruusiässä, joka tässä nyt on edessä teillä 4-6-luokkalaisilla ja osin jo toki alkanutkin, niin mitä erityistä siihen liittyy. Ja sitten siitä, että miten sitä omaa mielen hyvinvointia voi tukea ja voiko siihen itse minkä verran vaikuttaa. Ja sitten vähän vielä siitäkin, että mitä sitten, jos huomaa, että se oma mieli alkaakin mennä maahan, niin kuinka sitten siinä toimia. Ja mä mietin, että toi Leon harjoitus oli siis tosi ihana, koska mä ajattelin aloittaa tämän harjoituksen taas sellaisella mielikuvaharjoittelulla, että pistäkääpä nyt silmät kiinni. Ja sitten kuvitelkaa sellainen tilanne, missä opettaja tulee sanomaan, että syysloma on peruttu. Ensi viikolla ihan normaalisti koulua. Ja sitten vähän tunnustelkaa, että miltä se kehossa tuntuu, mitä ajatuksia ja tunteita se herättää, mitä tekisi mieli tehdä. Mä luulen, että tämä ei olisi kauhean mukava ajatus teille kellekään, mutta tämä on hyvä esimerkki siitä, vähän samalla tavalla kuin tuo Leonkin harjoitus, että miten iso rooli sillä omalla mielellä on näihin asioihin. Että miltä ne tuntuu tai minkälaisia asioita ne herättää. Mutta mieli on se paikka, missä meidän ajatukset asuu ja tunteet asuu, ja niillä on iso merkitys siihen, miten me voidaan. Ja nyt, jotta emme joutuisi tähän ikävään tunnetilaan valtaan, niin sitten palautamme tämän
siihen, että nyt te voitte ihan hetken miettiä sitä, että mitäs kaikkea mukavaa te ajattelette sillä ensi viikon syyslomalla tehdä. Ja sitten kiinnitätte vähän huomiota siihen, että miltä se alkaa tuntua. Kokeilen, että saanko mä nyt tästä hetkinen. Onko mulla näkyvissä mun jako? Joo, nyt näkyy tuo näyttö ainakin mulle, mutta Okei, eli ei näy sitten se, mikä pitäisi näkyä. No nyt Näkyy hyvin. nyt. Hyvin, joo. Minäpäs laitan sen tuonne jakoon. Nytpä on tilaa päällä. No niin, eli sitten mä ajattelen, että puhutaan siitä, tai miksi mielenterveydestä on tärkeää puhua, niin se liittyy siihen, että se on voimavara, joka auttaa ihmistä kokemaan elämän mielekkääksi. Mielenterveys on sellainen elementti, joka tukee sitä, että meidän jokaisen arjessa on sellaisia ilon ja hyvinvoinnin hetkiä. Ja se, että minkälaisia erityisiä tai minkälaisia piirteitä siihen mielenterveyteen liittyy, niin iso osa sitä on sitä kykyä luoda ihmissuhteita, eli olla hyvä kaveri ja välittää toisista. Sitten se on taitoa ilmaista niitä tunteita. En tiedä, miten olisitte ilmaissut sitä tunnetta, että niin kuin syysloma olisikin peruttu, mutta että se on tärkeää jotenkin kertoa siitä, minkälaisia tunteita itsessä herää. Sitten se on sitä, että jaksaa käydä sitä koulua ja tehdä niitä semmoisia itse oman elämän niin kuin välttämättömiä asioita. Ja sitä, että sitten kun tulee kurjia asioita, mitä kaikille tulee, niin niistä jotenkin selviytyy eteenpäin ja ne pystyy vaikka tukeutumaan toisiin ihmisiin. Mutta syy, minkä takia mielenterveydestä on tärkeää puhua, että se on ihan hirvittävän keskeinen osa sitä hyvinvointia ja sitä, että elämä on mukavaa. Ja se on sellaisesta myös, mikä vaihtelee kaikilla ajoittain sen mukaan, että minkälaisia haasteita siellä elämässä on. Sitten mä mietin, että mitä erityistä siihen liittyy, kun tuossa mainitsinkin siitä, että se murrosikä tai nuoruusikä, joka on edessä teillä, kun olette siellä 4.–6. niin sehän on semmoinen niin kuin murros tosiaan siitä lapsesta aikuiseksi. Ja se on tosi nopea murros. Siinä tapahtuu isoja asioita lyhyessä ajassa. Semmoinen niin kuin kehon muuttuminen lapsen kehosta aikuisen kehoksi, sitten semmoinen niin kuin mielen ja aivojen muokkautuminen, joka vaikuttaa paljon siihen, että ne tunteet on voimakkaita ja ne vaihtelee tosi paljon. Sitten joutuu semmoisten ihan uudenlaisten haasteiden eteen, mitä ei ole ehkä koskaan, tai ei tietenkään koskaan aikaisemmin kokenut, että on tehtävänä irrottautua niistä vanhemmista ja itsenäistyä. Sitten jotenkin se kavereiden tuleminen tärkeämmäksi, kun se oma perhe on tärkeä juttu ja se, että kuinka mä tuun hyväksytyksi siinä niiden omien vertaisten joukossa, niin ne on sellaisia asioita, mitkä haastaa paljon sitä, että kuinka niihin sopeutuu, kun kaikilla se sopeutuminen, kun tapahtuu paljon asioita, niin se ylipäätänsä on sellainen, mikä sitä mielen hyvinvointia haastaa, ja sitten nuoruusiässä nämä kasautuu kovin niin kuin voimakkaasti tosi lyhyen aikaan. Siihen liittyy semmoista ihan uudenlaista epävarmuutta ja ehkä turvattomuuttakin siitä, että mitä kaikkea siellä edessä on. Toisaalta myös ihan tosi hienoja ja kivojakin juttuja. Mutta nämä on sellaisia asioita, mitkä on niin kuin erityisellä tavalla haastavia sen mielen hyvinvoinnin kannalta. Ja semmoinen ajoittainen alakulo, surumielisyys ja ärtyneisyys, niin ne on osa ihan semmoista tavanomaista tunnemaailmaa siinä murrosiässä. Ja niihin ei hirveästi pysty itse vaikuttamaan. Et ne asiat, mitkä on edessä sen oman kehityksen myötä, niin niitä vaan sit joutuu
joutuu niin kuin, elämään niiden kanssa ja menemään ne läpi. Ja sitten mä ajattelin, että sen takia mä nyt seuraavaksi ehkä puhuisinkin siitä tai tehdään semmoinen harjoitus, mikä liittyy siihen, että mitä pystyy sitten itse tekemään näiden asioiden oman mielen hyvinvoinnin sitä edistääkseen. Eli tämä on tämmöinen mielenterveyden käsiharjoitus. Ja tämä ei ole mun oma keksintö, vaan tämä on Mieli ry:n hienosti niin kuin havainnollistava tapa jotenkin eritellä niitä semmoisia erilaisia arjen hyvinvoinnin osia. Kuten siis käsi tarvii niin kuin kaikki sormet, että se toimii kunnolla, niin samalla tavalla niin kuin, myös niin kuin se mieli tarvitsee näitä osa-alueita voidakseen hyvin. Ja tämä harjoitus, mikä me nyt tehtäisiin, niin olisi seuraavanlainen. Ottakaa se käsi siihen eteen ja sitten mä kysyn täältä, esitän väittämän ja te mietitte sitten siinä joko niin, että jos vastaatte, että se toteutuu, niin sitten jätätte sen sormen pystyyn, tai sitten jos ei, niin sitten taitatte sen tuohon kämmentä vasten. Ja miettikää nyt tässä tätä harjoitusta niin kun tehdessä niin viimeistä viikkoa, että miten nämä asiat on teillä toteutunut. Eli nyt käsi siihen esille. Ja sitten aloitetaan peukalosta. Peukalossa on meidän lepo ja rentoutuminen, eli käytännössä uni. Ja väittämä on, olen nukkunut riittävästi. Ja se syy, minkä takia tämä uni on erityisesti tässä peukalossa, liittyy siihen, että peukalo on isossa osassa monia toimintoja, samoin on myös se uni. Eli se vaikuttaa kaikkiin näihin osa-alueisiin, mitä hyvinvointi pitää sisällään. Se jaksaminen vaikuttaa siihen, että onko voimia keskittyä vaikka siihen koulunkäyntiin tai niihin harrastuksiin. Se vaikuttaa tunteisiin niin, että kun ei ole nukkunut kunnolla, jos on tosi väsynyt, niin vastoinkäymiset tuntuu paljon isommilta. Ja se vaikuttaa siihen, että olo on ärsyyntynyt, silloin se voi vaikuttaa ihmissuhteisiin, ei jaksa olla se kiva kaveri tai ei jaksa pitää edes yhteyttä niihin kavereihin, niihin tärkeisiin ihmisiin, jotka itsellä on. Eli se uni on siellä peukalossa. Sen takia se on kokonaisvaltaisesti yksi semmoinen hyvin tärkeä osa-alue sitä mielen hyvinvointia. No sitten mennään etusormeen. Ja siellä on ravinto ja ruokailut. Ja väittämä on, olen syönyt säännöllisesti. Syy, miksi ravinto ja ruokailu on tärkeä asia hyvinvoinnin kannalta, on tietenkin se, että se ruoka on sellainen polttoaine, mitä ilman meidän mieli ja keho ei jaksa toimia. Se tarvii niin kuin polttoainetta pärjätäkseen. Ja se on myös sellainen huolenpidon ja rakkauden osoitus itseä kohtaan, se hyvän ruoan syöminen. Ja sitten mennään keskisormeen. Ja siellä on ihmissuhteet ja tunteet. Ja väittämä on, olen saanut kertoa omista tunteistani ja ajatuksistani läheisille. Ja syy, miksi tämä on tosi tärkeä hyvinvoinnin osa-alue, on se, että kaikki ihmiset tarvitsee ihmissuhteita ja läheisyyttä toisten kanssa. Ja on tosi tärkeää, että semmoista aikaa ja niin kuin läsnäoloa oman perheen kanssa olisi samoin kuin niiden kavereidenkin kanssa siinä arjessa. Ja sitten nimetön. Siellä on liikunta ja kehosta huolehtiminen. Ja väittämä on, olen liikkunut tavalla, joka lisää hyvää oloa. Ja liikkumisella ja kehon liikuttamisella on mielen hyvinvointiin suoraan tutkimusten mukaan vaikuttava vaikutus. Ja se, että
kaikki liikunta on arvokasta. Joskus voi olla, että se keho kaipaa sitä, että kun on hikiliikuntaa, ja joskus voi olla, että semmoinen rauhallinen kävely tai joku venyttely on se semmoinen, mikä tuntuisi hyvältä. Mutta sellainen, mikä tosiaan lisää sitä omaa hyvää oloa. Ja sitten viimeisenä on pikkusormi, ei suinkaan pienin ja vähäisin, mutta et siinä asuu harrastukset ja luovuus. Ja väittämä tässä on, olen kokenut vapaa-ajallani innostusta ja iloa. Ja toi luovuus on sellainen asia, että me helposti ajatellaan, että se tarkoittaa sitä, että on jotenkin taiteellinen tai sillä tavalla lahjakas, että vaan semmoinen on luovuutta, mutta luovuutta on meissä kaikissa. Se on semmoinen synnyinlahja ihmisissä ja se voi olla hyvin erilaista. Se voi olla sitä taidetta, mutta sitten se voi olla myös vaikka ruoanlaittoa tai ongelmanratkaisua tai asioiden korjaamista tai vaikka semmoista, että saa ihmiset niinku viihtymään lähellään. Mutta se on semmoinen tärkeä asia, joka vaikuttaa siihen niinku, että se elämä on iloista ja siinä tuntuu, että pystyy toteuttamaan semmoisia asioita, mitkä itselle tärkeitä. Ja nyt jos te katsotte sitä teidän kättä, niin monta sormea siellä on niin kuin pystyssä, toiminnassa ja kuinka monta siellä on niin kuin pois käytöstä. Ja mitä te itse ajattelette, haluaisitteko te, että se olisi eri tavalla? Onko siellä joku sellainen osa-alue, mistä ajattelisit, että toi on muuten sellainen, mihin mä haluaisin nyt muutosta? Ensi viikolla tehdäkin vähän eri tavalla. Ne ei tarvitse olla kauhean isoja ne muutokset, mutta vaikka sitä, että menen vähän aikaisemmin nukkumaan tai vietän enemmän aikaa perheen kanssa tai käyn vaikka vähän ulkoilemassa ja liikkumassa. Ja sitten yksi sellainen asia, mitä voi miettiä, kun sitä kättä katsoo, että miten onnistuisi tällä kädellä, vaikka viestin kirjoittaminen puhelimella kaverille. Olisiko se hankalaa? Ja tämä on minusta hyvä esimerkki siitä, että miten tärkeitä asioita nämä asiat on sen niin kuin, hyvän mielen toiminnan kannalta. Et jaksaa tehdä sellaisia asioita, mitä siinä arjessa ja niin kuin elämässä haluaa. Ja sitten nämä mielen hyvinvoinnin taidot on vähän samanlaisia taitoja kuin mitkä tahansa muutkin. Mitä tahansa urheilua tai soittamista tai mitä ikinä harrastaa tai treenailee tai koulunkäynti, niin ne on sellaisia asioita, mitä oppii tekemällä ja niistä muuttuu paremmaksi, kun niitä harjoittelee. Ja ne sellaiset asiat, millä sitä mielen lihasta voi treenata, oli just näitä, mitä me tässä nyt jo vähän käytiin. Eli sitä, että nukkuu riittävästi, syö hyvin ja riittävästi, liikuttaa kehoa, lepää ja rentoutuu. Ja tämä tarkoittaa siis tämmöinen lepääminen ja rentoutuminen myös semmoista niin kuin oleilua ja palautumista. Ei pelkästään nukkumista, vaan semmoista, mikä vaan on semmoista rentoa olemista. Ja sen ääneen puhuminen niistä omista tunteista ja ajatuksista, mikä ei ole kauhean helppoa, ja sitä joutuu moni aikuinenkin harjoittelemaan. Ja semmoinen asia, mikä on niin kuin tunnistettu tosi paljon vaikuttamaan siihen, että miten hyvin se mieli voi, niin se on se, että onko kiinnostunut muista ihmisistä. Ja toki se, että on kiinnostunut itsestä. Ja erityisesti ehkä sit siinä kohtaa, kun on niin kuin muutenkin muutoksessa, että mitä kaikkea siitä minun ainutlaatuisessa itsessäni löytyy siinä kohtaa, kun nuoruusiän kehitys lähtee eteen. Ja sitten mä lupasin puhua vähän siitä myös, että mitä sitten, jos se mielen hyvinvointi jotenkin huomaa, että nyt mä en voi hyvin, vaikka mä tekisin näitä asioita, nukkusin hyvin ja söisin hyvin ja koittaisin löytää sitä ja siitä huolimatta, niin kuin mulla on jotenkin paha olla koko ajan. Eli tosiaan kun me todettiin tuossa aikaisemmin, että
Että semmoiset erityisesti nuoruusiässä ne mielialan tosi voimakkaatkin vaihtelut on tavallista. Ne on tavanomaista ja normaalia. Mutta se ei ole normaalia, että on niinku koko ajan paha olla. Et se ei oikeastaan vaihtele, vaan on niinku ihan koko ajan jotenkin alavireinen, surumielinen, kurja olo. Ja tämä koko ajan tarkoittaa sitä, että se kestää niin kuin viikkokausia. Ja sen takia mä ajattelen, että tästä on tosi tärkeää puhua, että tämä on semmoinen kohta, missä on sitten syytä hakea sitä apua. Samoin se, että jos huomaa, että joku asia, olipa se mikä tahansa, niin se vaivaa mieltä niin paljon, että on hankala vaikka keskittyä siihen koulunkäyntiin, ei oikein jaksa pitää yllä niitä kaverisuhteita. Tai vaikka, että se vaivaa niin paljon, ettei saa illalla unta ja niin kuin, tai siis se uni häiriintyy. Niin aina silloin, mikä tahansa asia se onkaan, niin on syytä sit hakea apua tai mitä se avun hakeminen niin on, niin sitä, että kertoa siitä jollekin luotettavalle aikuiselle. Se on ehkä se ensimmäinen asia, mihin mä kannustan, että aina puhua ja jakaa sitä, että nyt mä huomaan, että mulla on tosi kurja olo pitkän aikaa tai sitten se, että mua vaivaa joku asia kovasti. Ja kuka tahansa luotettava aikuinen se siinä lähellä onko se oma vanhempi, onko se joku muu läheinen aikuinen, opettaja tai vaikka valmentaja, mutta kelle tahansa kertoo, niin siitä ne asiat lähtee niin kuin eteenpäin. Sitten siellä niin kuin niitä ammattihenkilöitä, jotka on lähellä koululaisia, niin on kouluterveydenhoitaja ja koulukuraattori, ja he on sellaisia työntekijöitä, jotka voi sekä itse auttaa, tai sitten olla myös apuna siinä, että sitten etsitään jotakin muuta apua, jos ne mielenpulmat on sellaisia, että siinä tuntuu, että tarvitaan sitten jotakin ihan ulkopuolista apua, vaikka perheneuvolasta. Ja tämmöistä asiaa mä ajattelen, että ei voi koskaan tarpeeksi painottaa. Että vaikka me tässä puhuttiin siitä, että niitä voi sitä omaa hyvinvointia, siihen voi vaikuttaa näillä omilla valinnoilla jonkun verran, mutta se, että ne pienen pulmat, mitä siellä tulee, niin ne ei ole koskaan omaa syytä, vaan ne on sellaisia inhimillisiä asioita, mitkä vaan niin kuin voi monesta eri tekijästä johtuen niin kuin kasautua johonkin kohtaan. Ja sen takia se avun pyytäminen on aina semmoinen äärimmäisen rohkeuden teko. Mä ajattelen, että mä kannustan aina siihen, että puhutaan niistä asioista, mikä tahansa se onkaan, niin niille läheisille aikuiselle. Ja se ei tarkoita sitä, että olisi jotenkin heikko tai epäonnistunut, jos se mieli ei koko ajan voi hyvin. Vaan että se on osa elämää ja osa myös niitä itse asiassa niitä niin kuin mielen lihaksen treenaustaitoja, että mä osaan pyytää apua silloin, kun mä tarvitsen. Okei. No taas miten mä pääsen täältä pois. Kiitos Riikka. Kiitos tästä. Joo, pieni hetki. Joo, kiitos tästä puheenvuorosta. Seuraavaksi me saammekin kuulla sitten tällaisen videopuheenvuoron siitä, mitä sanottavaa tubettaja Lakolla on jaksamisesta ja mielen hyvinvoinnista. Lakko on tuottanut ja osoittanut tämän videon suoraan meille ja teille pohjoiskarjalaisille. Heo kaikki Pohjois-Karjalan lapset ja nuoret. Se on Lakko tässä terve.
Tai lakkonimi saattaa olla ehkä teille paremmin tuttu tälle niin kuin YouTuben puolelta. Olette ehkä saattanut törmätä tähän lärviin siellä. Tämä on aina niin outoa, koska mä varsinaisesti niin kuin näe teitä juuri nyt siellä, mutta mä tiedän, että te olette siellä, joten Pieni hetki. Pahoittelut, aloitetaan alusta. Hieman haasteita tuossa. Nyt aloitetaan uudestaan. heo kaikki Pohjois-Karjalan lapset ja nuoret. Se on Lakko tässä terve. Tai lakkonimi saattaa olla ehkä teille paremmin tuttu tälle niin kuin YouTuben puolelta. Olette ehkä saattanut törmätä tähän lärviin siellä. Tämä on aina niin outoa, koska mä varsinaisesti niin kuin näe teitä juuri nyt siellä, mutta mä tiedän, että te olette siellä. Joten hei vaan, hauska tavata. Miten voit? Siinä on ehkä ne 2 päällimmäistä sanaa, mitkä mä haluan, että niin kuin jäisi mieleen tämänkin videon jälkeen. Koska mua pyydettiin puhumaan juuri teille aiheesta jaksaminen, joka on aika iso ja merkittävä tekijä niin kuin yleisessä hyvinvoinnissa. Ja mä tiedän, että mulla on ainakin itsellä paljon sanottavaa tähän aiheeseen liittyen, joten kiitoksia mahdollisuudesta. Mä tulen tässä käymään läpi ja puhumaan vähän niin kuin mun lapsuudesta, nuoruudesta, minkälainen mä oon ollut silloin, kouluhistoriasta, työelämästä ja minkälaisia kaikkia haasteita nämä kaikki on tullut mukanaan ja miten niistä on selvitty. Ja mä painotan sitä, että tämä niin kuin ei ole mikään saarnaus. Että itse asiassa näin on nyt pakko tehdä. Joo, ottakaa tästä mallia. Koska ihmisiä ja toimintatapoja ei ole erilaisia. Kaikki samat ratkaisut pätee kaikkiin ongelmiin. Että sitä tämä ei ole. Sitä mä en halua tehdä. Kertoa sillä, että mitä just sun täytyy tehdä. Et lähtökohtaisesti mä oon tässä nyt vaan jakamassa ja puhumassa omista ajatuksista ja kokemuksista. Mä oon itse maalaispoika. Born and raised. Pienestä kylästä, pienen kaupungin kupeesta. Että jo heti nuoresta pitäen oppi tavallaan arvostamaan semmoista niin kuin, laajaa omaa tilaa ja rauhaa. Sillä lähimpään naapuriinkin oli niin kuin 100 metriä. Et jos mä lähdin miettimään mun omaa nuoruuttani siihen 12 ikävuoteen asti, niin se oli hyvin huoletonta. Se oli niin kuin, en mä tiedä onko aika kulunut vähän muistaa, mutta miltei täydellistä. Mulla oli todella hyvä perhe, hyvät vanhemmat, 2 nuorempaa veljeä. Ja mä kävin koko ala-asteeni pienessä kyläkoulussa, jossa oli oppilaita yhteensä ehkä noin 50. Ja pienestä oppilasmäärästä johtuen niin sai hyvin yksilöllistä opetusta, koulu sujui hyvin, mulla oli paljon ystäviä siellä, mutta sitten se kaikki muuttui, kun joutui siirtymään yläasteelle. Koulumenestys otti siellä ehkä asteen huonompaan suuntaan, 9 keskiarvot muuttui alle 7 keskiarvoiksi. Ja nyt kun mä sitä ajattelin, niin en mä oikein osannut löytää sellaista niin sanottua omaa paikkaa siellä ollenkaan. Mutta niin se menee siinä iässä. Tulee niin kuin teini-ikä, sitä haluaa jo vähän itsenäistyä ja kasvaa, mutta kun ei tiedä oikein, että mihin suuntaan, niin se ympäristö on kaikkein vaikuttavin tekijä siihen. Sitä mukautuu, sitä sopeutuu. Se on myöskin ihan ihmisen perusluonne. Että isommat haasteet mulla saattoi olla siellä niin kuin pienet oppimisvaikeudet, lievä kiusaaminen, koulunkäynnin innon hiipuminen. Mutta nämäkin kaikki asiat oli sellaisia, että mistä mä niin kuin itse selvisin. Et mä oon ollut nuoresta pitäen jo aika itsenäinen suoriutuja. Et mä oon lähinnä ajatellut niin, että okei, asiat on nyt näin, tällä mennään. Ja jos jokin haaste tai ongelma tulee vastaan, niin sitten mä mietin, että mitä mä ratkaisen tämän. Mutta siitäkin huolimatta musta on löytynyt se kolikon kääntöpuoli, eli mä oon ollut tosi riippuvainen muista ihmisistä. Joten yläasteen jälkeen mä menin ammattikouluun rakennusalalle ja pääsääntöisesti kavereiden perässä, jotta ei olisi tarvinnut olla taas yksin. Ja valmistuin siltä alalta, olen siis ammatiltani rakennusmies. Ja niillä papereilla näissä hommissa. Jos mä tiivistän mun nuoruuden ja opiskeluhistorian niin kuin yhteen sanaan, niin se on tasapainoinen. Loppupelissä ei tullut mitään niin kuin ylitsepääsemättömiä ongelmia, haasteita, ei mitään kriisejä perheen sisällä. Et vaikkakin mä nautin omasta ajasta, omasta rauhasta, vietin kesälomia sun muita mieluiten kotona kuin kaupungilla hilluen. Siitä huolimatta mulla oli paljon hyviä kavereita. Mä sain harrastaa mitä halusin, jalkapalloa, mäkihyppyä, yleisurheilua, piirtämistä, kitaran soittaa, videopelien pelaamista ja myös silloin ala-asteikäisenä jo sisällön tuottamista. Et jo silloin samana vuonna 2005, kun YouTube perustettiin, niin mä tein ensimmäisiä videoita silloisella kotivideokameralla. Mutta ne videot ei koskaan päätynyt YouTubeen, vaan niitä mä näytin luokan edessä, mun luokkakavereille. Silloin mä en ollut vielä tietoinen YouTubesta tai ylipäätään sosiaalisesta mediasta. Et jo pelkästään siinä mielessä mun nuoruus eroaa aivan täysin teidän kokemasta nuoruudesta tällä hetkellä. Jos mä muistan nuoruudesta ensimmäisenä niin kuin IRC-gallerian ja Facebookit, niin teillä on varmaan aika erilainen tilanne. Ja mä uskon, että sen myötä teidän nuoruus on todella paljon haastavampaa kuin oma nuoruus. Sosiaalisella medialla on niin iso jalansija meidän kaiken jokapäiväisessä arjessa. Ja somen tuomat haasteet teidän jokapäiväiseen elämään, nuoruuteen, koulunkäyntiin on järkyttävän paljon isompia kuin omat haasteet omassa nuoruudessa. Et ne on taas asioita, mitä itse ei pysty täysin ymmärtämään.
Mutta ne somen tuomat haasteet, mistä mä taas ymmärrän, on työhön liittyviä haasteita. Koska mä oon tuottanut sisältöä sosiaaliseen mediaan yhteensä jo 14 vuotta ja tehnyt tätä työkseni jo 8 vuotta. Ja tämän työn tuomista haasteista ja ongelmista ja ylipäätään jaksamista on tullut puhuttua paljon omilla videoilla. Sen lisäksi on tullut puhuttua niin kuin omilla keikoilla, esim. Kouluissa käynyt puhumassa. Ja minkä takia mä koen, että mä oon itse hyvä puhumaan tästä aiheesta, niin mä oon kokenut kaiken. Tähän ammattiin en ole tietenkään mitään kouluja käynyt, mä oon ihan täysin itse oppinut. Mä oon nähnyt tämän koko somealan ison nousun. Lepparasta harrastuksesta tulikin koko päivä työ, eli koko arki rakentuikin sitten tämän työn ympärille. Mä oon kokenut työnteon sekä julkisuuden tuomat rasitteet ja kuormitukset, sekä uupumuksen ja loppuun palaamisen, eli burnoutin. Ja se oli se hetki, mikä niin kuin oikeasti huolestutti. Siitä on nyt jo niin kuin kauan aikaa, vuosi oli silloin 2016, joka oli heittämällä siis kiireisin vuosi mulla koskaan. Et niin kuin työ oli mulle niin kuin kaikki kaikessa. Mä en osannut hallita mun työntekoa. Siitä puuttui aivan täysin tasapaino. Aivan liikaa hommaa, ei lepoa. Siihen aikaan oli ensimmäisen oman TV-ohjelman kuvaamista, suunnittelemista, livekeikka kiertuetta ympäri Suomea, biisin ja musiikkivideon suunnittelemista, siihen kylkeen kaikki niin kuin palaverit, sähköpostit, sisällön suunnittelut, sisällön tuottamiset, kuvaaminen, ohjaaminen, editoiminen, koska mä tein kaiken yksin. Ja mä koin, että mä pystyn tekemään mitä vaan. Ja kun mä mainitsin aikaisemmin työnteon hallitsemisen, niin ei mulla ollut mitään työaikoja. Mä tein töitä silloin, kun niitä oli. Eli koko ajan. Et jos mä tarviin lisää aikaa työntekoon, niin mä otan sen unesta pois. Ja se johti sitten siihen, että niin mä en vaan kyennyt tekemään töitä enää. Niin sanotusti kroppa sanoi sopimuksen irti. Mulla oli ihan valtavaa stressiä, joka aiheutti niin kuin oksentelua. Sitä henkisesti romahti. Alkoi vaan niin kuin itkemään. Työnteko ei vaistunut laisinkaan. Eikä myöskään ihan siis pienet kotiaskareet. Ne tuntui kaikki ylitse pääsemättömiltä. Ja se oli itselle merkki siitä, että niin kuin jonkin on muututtava. Jos mä tätä työtä haluan tehdä pitkään, tämä ei voi jatkua näin. Ja silloin ensimmäistä kertaa mä saan ammattiapua, että niin kuin mun onnekseni mulle tarjottiin työterapeutilla käymistä, jossa mä kävin muutamia kertoja. Sain sieltä hyviä työkaluja, joita mä sitten niin kuin lähdin hyödyntämään omassa arjessa ja työssä. Mutta kaikkein eniten omassa jaksamisessa ja hyvinvoinnissa on auttanut omat ratkaisut. Merkittävimpinä ehkä se, että mä asetin itselleni työajat. Ja silloin tuli muutettua asuntoon, jossa mulla oli myös oma työhuone. Et jatkuvasti ei tarvinnut olla niin kuin samassa tilassa, missä on oma työpiste, joka muistuttaa omista töistä. Se, että kun tämä työ oli harrastus, niin se on kivaa. Ja kun siitä tuli työ, niin se on tuplasti kivaa. Et mä myös jouduin opettelemaan sanomaan joillekin asioille ja tarjouksille, että ei pysty nyt. Silloin erityisesti nosti päätään vapaa-aika ja lepo. Että esim. Tänä päivänä ne on asioita, mistä mä en nipistä. Vaikkakin mä puhun tässä videolla nyt tosi paljon niin kuin työn tuomista haasteista, niin kyllä ne aika hyvin peilaa myös niin kuin koulun ja opiskelun tuomiin haasteisiin. Ja se, että mä silloin aikoinaan vastaanotin sitä ammattiapua, niin se ei mulle kyllä niin kuin kertaakaan kielinyt siitä, että se on tavallaan heikkous, että mä en itse osaa hallita omia töitä, että tarvitsen siihen jotain apua. Ja se sama pätee myös koulunkäyntiin. Että jos on vaan haasteita, josta ei tunne itse selviävänsä ja että tarvitsee apua, niin hae apua. Se ei ole heikkoutta, vaan päinvastoin mä näen, että se on rohkeutta. Koska se vaatii rohkeutta mennä sanomaan asioista, pyytämään apua. Koska sitä apua on tarjolla niin laajasti, niin sitä kyllä saa, jos sitä haluaa. Et kouluikäisenä omien vanhempien lisäksi on niin kuin terveydenhoitajat, kuraattorit, psykologit. Nykyään netistäkin löytyy lapsille ja nuorille suunnattuja tämmöisiä tukichat-palveluita, että sinne pystyy ihan huolettomasti vaan mennä kertomaan omista ongelmista todella pienellä kynnyksellä. Koska miten asioihin voisi puuttua ja että niihin tulisi muutosta, jos niistä ei tiedetä. Ja myöskään ei ole niin pientä asiaa, etteikö sitä apua voisi pyytää siihen. Ettei ajattele, että oma huoli tai ongelma tai haaste olisi niin ylitsepääsemätön tai mitätön, että siihen apua ei kannata hakea. Vaikkakin tässä tulee ehkä se kuva, että niin kun tämän avun saamisen aloitteen pitää tulla aina niin kun siltä nuorelta ja lapselta, niin ehkä mä haluan myös painottaa ja viestiä myös aikuisille sitä, että se aloite voi myös tulla sieltä päin. Koska se alun kysymys, miten voit? Kysykää sitä. Avatkaa keskusteluyhteydet näissä asioissa. Kysykää, että miten menee, onko sulla jotain haasteita, ongelmia tai huolia, ahdistaako, pelottaako jokin asia. Kun näitä asioita kysyy, niin sitä voi yllättyä niistä vastauksista. Koska ne on myös itsellä semmoisia kysymyksiä, mitä mä olisin toivonut kuulevani paljon useammin. Että ylipäätään aikuiset, olkaa läsnä. Ei pelkästään niin kuin koulu- ja kotiasioissa, mutta myöskin niin kuin esim. Jos on harrastuksia, niin tukekaa myös niissä.
Mä en tarkoita sillä, että esimerkiksi täytyisi olla jokaisessa jossain treeneissä mukana tai jossain joukkuetoiminnassa osallisena isosti, vaan että osoittakaa kiinnostusta, olkaa läsnä, käykää edes silloin tällöin katsomassa harrastuksia tai edes kysykää, että miten meni. Koska mä itse omasta kokemuksesta tiedän, että minkälainen voimavara se myöskin on. Se, että oma vanhempi on siellä esimerkiksi kentällä katsomassa, kun potkitaan palloa tai tornissa katsomassa hyppyjä tai mitä tahansa muutakaan, niin sillä oli itselle tosi iso merkitys. Joten niin on varmasti monelle muullekin. Mutta miten omassa jaksamisessa voisi auttaa itseään? Niin se on taas asia, mihin mä en pysty antamaan yhtä tiettyä vastausta, koska ihmiset on erilaisia. Mä oon joskus myös tehnyt ihan siis semmoisia perinteisiä ajatuskarttoja, missä mä oon ympyröillä kautta kuplilla luetellut itselle tärkeitä semmoisia isoja asioita ja minkälaisia ajatuksia, alaviitteitä niistä asioista tulee mieleen. Just esimerkkinä vaikka niin kuin työ, palautuminen, vapaa-aika, parisuhde. Kysynyt näitä asioita itseltään, kuunnellut itseään ja ajatellut, että mitkä niin kuin, asiat on itselle tärkeitä. Ja onhan sekin nyt aika sellainen niin kuin perussanonta ja aika kulutettu sellainen, että virheistä oppii, mutta sekin pitää paikkansa. Jos niistä virheistä oikeasti oppii, niin sitä on iso hyöty. Mä muistan myös niin kuin joskus aikoinaan leuhkineeni sillä niin kuin työnteon määrällä. Mä teen niin paljon töitä, että mulla on tosi kiire ja tätä videoa on tehty niin kuin monta 10 tuntia. Valvoin alle 2 tuntia viime yönä, että sain tämän kasaan. Ja nykyään sitä ajattelee, että ei, toi on tyhmää. Se ei ole hyvä asia. Mulle oli iso ilo, että sain puhua näistä asioista teille, koska nämä on hyvin tärkeitä asioita. Joten isot kiitokset teille, että kuuntelitte. Nyt mä toivotan vaan hyvät päivänjatkot ja kysyn teiltä yhden kysymyksen, jos sopii. Miten voit? Joo, siinä oli täyttä asiaa tubettaja Lakolta. Nyt ennen kuin me lopetellaan tätä oppituntia, niin me saadaan kuulla tässä kohtaa runo, jonka te voitte kuunnella vaikka silmät kiinni tai muuten omia ajatuksia kuulostellen ja rauhoittuen. Ole hyvä, Leo. Pieni hetki. Kaikki me tarvitsemme kannattelevia sanoja, harteikkaita ja juurevia, vahvoja ja horjumattomia. Sanoja, jotka nostavat leuan ja ojentavat lämpimän kämmenensä kyynelten kuloksi, jotka sanovat hyvä silloin kun olo on huono, täyttävät hiljaisuuden luottamuksen lauseilla. Kiitos, Leo, siitä. Tässä kohtaa haluaisin pyytää suoraa lähetystä seuraavia oppilaita ja opiskelijoita meidän palautekyselyyn vastaamaan. Eli pieni hetki. Tästä seuraava. Eli tässä on nyt tämmöinen QR-koodi, jonka pystyy lukemaan kännykän kameralla. Eli vaikka sillä oppitunneilla ehkä kännykät on kiellettyjä, niin tässä kohtaa, jos vaan tilanne sallii, niin ottakaa kännykkä esille ja tuosta QR-koodin kautta niin pääsette antamaan palautetta meille tästä oppitunnista. Tämä palautteen antaminen on nyt mahdollista vain niille, ketkä seuraa tätä tällä hetkellä liveenä. Eli sitten tallenteen kautta tämä palautteen antaminen ei ole enää mahdollista. Ja opetushenkilöstölle on mennyt sitten palautekyselylinkki siinä sähköpostissa, missä tuli myöskin tieto tästä oppitunnista. Niin nyt ihan pieni hetki tässä tälle palautekyselyn täyttämiselle. Ja tosiaan tuo palautteen antaminen on mahdollista nimettömästi, eli vastaajien tietoja ei kerätä tässä, että sillä tavalla ihan rohkeasti vaan sinne palautetta antamaan.
hyvää. Mutta tässä kohtaa kiitän kaikkia osallistujia ja kiitän kaikkia puhujia ja puheenvuoroja, mitä tässä oppitunnilla on ollut, ja toivotan teille oikein mukavaa loppupäivää sinne koulun penkille. Kiitoksia.